Joo, eli tämän esityksen aiheena yleiset kulutustavarat, eli käytännössä tuotteet, jotka kuuluu kuluttajaturvallisuuslain soveltamisalaan. Ja mitä tässä on nyt tarkoitus käydä läpi? Ensinnäkin kuluttajaturvallisuuslakia vähän yleisemmin, mitä se pitää sisällään, minkälainen soveltamisala sillä on, eli mitä tuotteita kuuluu näin tuttavallisesti kutulain soveltamisalaa ja mitkä ei. Sitten minkälaisia yleisiä vaatimuksia sieltä tulee. Ja sitten keräsin tähän myös semmoisia konkreettisia esimerkkejä, 3 kappaletta semmoisista tuotteista, mitkä kuuluu tähän kutulain soveltamisalaan ja sitten myös mitä puutteita siellä on niin kuin EU-tasoilla havaittu. Eli katsotaan niitä myös tuolla loppuvaiheilla. Eli kuluttajaturvallisuuslaki, väistyvä ja täydentävä yleislaki. Otin tuohon oikealle tuommoisen taulukon meidän nettisivuilta. Se löytyy sieltä, saattaa näkyä vähän ehkä pienehkösti, mutta jos haluatte siihen perehtyä, en käy sitä sen yksityiskohtaisesti sitä sen tarkemmin tässä, mutta jos haluatte siihen perehtyä tarkemmin, niin tosiaan löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Ja tuollakin on mainittu ihan ensimmäisenä kohtana, että mitä on velvollisuudet, mitä esimerkiksi valmistajalle, maahantuojalle ja jakelijalle niin kuin täältä kuluttajaturvallisuuslaista tulee, niin tuolla on että olla selvillä tuotetta koskevista vaatimuksista, myös erityislainsäädännöstä. Eli ihan ensimmäisenä, kun on tuote, pohditaan, että minkälaisia vaatimuksia sille tulee, niin tulee selvittää, että mikä lainsäädäntö siihen soveltuu. Jos siihen soveltuu joku, tai jos se kuuluu jonkun erityislainsäädännön soveltamisalaan, niin silloin kuluttajaturvallisuuslaki väistyy. Sitten tämä kutulaki on täydentävä siinä mielessä, että jos se turvallisuutta koskeva sääntely siellä erityislainsäädännössä ei kata niitä kaikkia turvallisuuskysymyksiä, tai sitten se niin kun ei takaa semmoista riittävää turvallisuustasoa, niin sitten kutulakia voidaan soveltaa näihin seikkoihin tällaisena yleislakina. Ja tämähän on tämmöinen ihana turvaverkkosäädös, eli jos mistään muualta ei tule niitä vaatimuksia, niin tämä koppaa kiinni ja nappaa semmoiseen ihanaan lämpimään syleilyyn. Ja tarkoitus on tosiaan ennaltaehkäistä niitä terveys- ja omaisuusvaaroja, mitä tuotteesta aiheutuu. Kattaa tosiaan kaikki toimitusketjun toiminnanharjoittajat. Tuollahan taulukossa on mainittu nuo valmistaja, maahantuoja ja jakelija, mutta myös esimerkiksi yhdistykset ja tuotteita välittävät tahot, eli agentit. Ja kun tuosta näkee, ja tässähän oli webinaarisarjassa aikaisemmin jo niistä toiminnanharjoittajan velvollisuuksista ja muista esitys, niin tässä kutulaissa ne velvoitteet ei juuri eroa toimijaroolien välillä. Niin kuin tuossa näkyy, niin ruksia on melkein joka kohdassa. Mutta jos tosiaan haluatte katsoa näitä tarkemmin, niin sieltä meidän nettisivulta löytyy tämä taulukko. Ja näitä itse asiassa tulee sitten ehkä tuossa esityksen myöhäisemmässä vaiheessa vähän tarkemmin vielä noita velvollisuuksia. Soveltamisalasta sen verran, että niin kuin Marika mainitsikin, niin soveltamisala on laaja. Eli tämä kuluttajaturvallisuuslaki kattaa niin kuin hyvin monenlaisia erilaisia tuotteita, lähtien ihan kirjahyllystä, vaikka tuttiketjuun ja jostain aurinkovarjosta kylpypaljuun, siis hyvin erilaisia tuotteita. Kattaa myös esimerkiksi ilmaiseksi ja kylkiäisinä jaettavat tavarat, eli fyrkan ei ole pakko liikkua. Ja sitten se, mikä rajoite tässä on, niin tässä soveltamisalassa, niin kattaa ne tuotteet, jotka on tarkoitettu yksityiseen kulutukseen ensisijaisesti, tai jota olennaisissa määrin käytetään tähän yksityiseen kulutukseen. Eli jos on tuote, mikä on tarkoitus käyttää ainoastaan ammattikäytössä, niin ne ei kuulu tämän soveltamisalaan. Tässä kutulaissa kivijalka on huolellisuusvelvollisuus, eli se tarkoittaa sitä, että toiminnanharjoittajan tulee varmistua siitä, että sit tuotteesta ei aiheudu vaaraa kenenkään terveydelle tai omaisuudelle. Tuossa onkin toinen nupura, on mainittu just tämä yleinen turvallisuusvaatimus. Samalla lailla
toiminnanharjoittajan pitää tuntea tuotteensa ja arvioida ne riskit, mitä siihen tuotteeseen liittyy, ja sitten myöskin varmistaa, että sen tuotteen mukana on ne turvallisen käytön kannalta tarpeelliset tiedot. Ja tätä kutulakia täydentää tietojenantoasetus, missä on sitten tarkemmin määritelty, että mitä tietoja sen tuotteen mukana tulee toimittaa. Ja tässä kuluttajaturvallisuuslaissa ei ole CE-merkintävaatimusta, eli se tarkoittaa myöskin sitä, että jos sitä tuotetta koskee vain kuluttajaturvallisuuslaki, niin sitä CE-merkintää ei myöskään saa siihen kiinnittää. Ja tuolla kuluttajaturvallisuuslaissa on mainittu erikseen niin kuin tämmöisiä keinoja ja välineitä, millä näiden tuotteiden turvallisuutta tai vaarallisuutta voidaan arvioida. Ja siellä on mainittu muun muassa eurooppalaiset standardit tai kansainväliset standardit, kansalliset standardit. Sitten on vaikka komission tai valvontaviranomaisten ohjeita tai suosituksia. Ja näistä standardeista ja niiden asemasta siinä vaatimusten mukaisuuden arvioinnissa taisi ollakin oma webinaarinsa tässä aikaisemmin, mutta yleisestikin tästä voi todeta sen, että kun tässä nämä vaatimukset on hyvin yleisellä tasolla, eli ei saa aiheuttaa vaaraa, niin nämä standardit on tosi tärkeitä välineitä arvioida sitä tuotteen turvallisuutta tai vaarallisuutta, ja myöskin valmistajille siinä vaiheessa, kun niitä tuotteita valmistetaan. En käy tästä tarkemmin kemikaaliturvallisuutta läpi, koska se tosiaan kuuluu meillä eri ryhmälle, mutta aina myös on huomioitava kemikaaliturvallisuus näissä tuotteissa, eli ne REACHin velvoitteet esimerkiksi. Ja pistin tuohon muutamia esimerkkejä tuotekategorioista, mitkä kuuluu tähän kutulain soveltamisalaan. Mainintana tuolla esimerkiksi nuo huonekalut. Siinä mielessä huonekalut kuuluu kuluttajaturvallisuuslain soveltamisalaan, mutta sitten tietenkin täytyy aina miettiä, että niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että koskeeko se tuotetta joku erityislainsäädäntö. Tämmöinen tuote on esimerkiksi sähköpöytä, eli sehän katsotaan koneeksi, jolloin ne vaatimukset, tai ne tulee siellä konepuolen säädöksistä ne vaatimukset. Mutta tuossa nyt on muutamia esimerkkituotekategorioita, huonekalut, tikkaat, lastenhoitotarvikkeet, mikä sekin on itsessään jo aika laaja tämmöinen tuotealue. Sitten kynttilät, tekstiilit, vaatteet, kotipihan uima-altaat, jne. Eli semmoiset just mihin ei niin kuin erityislainsäädäntöä lähtökohtaisesti ole. Sitten tässä on ensimmäinen esimerkki tuotteesta, mikä kuuluu kuluttajaturvallisuuslain soveltamisalaan, eli tikkaat. Kuten tuossa mainitsinkin, niin standardit on hyvin tärkeitä, kun sitä turvallisuutta arvioidaan. Ja tikkaillehan on ihan oma tämmöinen standardisarjansa, toi EN 131. Siinä on 1–7 muistaakseni, ja poimin tähän nyt 2 niitä esimerkinomaisesti. Tuo kakkososahan on ehkä laajin ja tärkein, koska siellä on ne standardivaatimukset, testausmenetelmät. Sitten tuo 3. osa on niin kuin käyttiksistä, eli se myös on osaltaan tikkailla tärkeä. Sen oma standardinsa tässä EN 131 sarjassa muun muassa niveltikkaille ja teleskooppitikkaille, eli niiden omissa standardeissaan on sitten niin kuin semmoisia lisätestejä niihin liittyen. Ja niin kuin jo pystyy niin kuin ihan maalaisjärjellä ajattelemaan, niin mikä niin kuin tikkaiden osalta on tärkeää, niin tuo mekaaninen kestävyys. Eli siellä on tuossa EN 131-sarjassa siellä on tosi pitkä listaus testeistä, mitä niille tikkaille tehdään. Siellä muun muassa on pystysuoraa kuormitusta ihan niin kuin koko tikkaalle tai sitten pienoille noille askelmille, on taivutusta eri suuntiin ja sitten on askelmien vääntöä sun muita. Ja tosiaan siis testejä on niin koko tikkaille, että sitä testataan niin kuin pitkittäin poikittain pystyssä aika moneen suuntaan ja sitten myös erikseen niin kuin esimerkiksi noille askelmille tosiaan on omia testejä.
Ja osaltaan siihen tuohon mekaaniseen kestävyyteen vaikuttaa myös tuo materiaali ja profiilin paksuus. Eli useinhan tikkaat, tokihan voi nyt muitakin materiaaleja olla, mutta esimerkiksi alumiinitikkaissa siellä on kuormaa kantaville osille tietty minimipaksuus, mikä sille profiilille on. Ja sitten näissä tikkaissa toki myös tärkeää on nuo merkinnät ja käyttikset. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin koska nämä on kutulain soveltamisalassa, niin ei CE-merkintää. Eli sitä ei myöskään siis saa sinne laittaa. Sitten mä poimin tuolta SafetyGate Rapexista, mikä siis osoite näkyy tuolla alakulmassa. Pystyy tuota kautta hakemaan ihan hakusanalla ladder. Pystyy hakemaan noita SafetyGateissa ilmoitettuja tuotteita tai vaaralliseksi ilmoitettuja tuotteita ja vähän tämmöisiä riskejä, mitä niissä on havaittu. Ja näähän nyt käytännössä kaikki koskee juurikin sitä, että tuote ei ole mekaanisesti tarpeeksi. Niin kuin mekaaniset ominaisuudet ei ole tarpeeksi hyvät. Eli siellä on jäykkyydessä, mekaanisessa lujuudessa, noi askelmat irtoa ja muuta. Eli semmoisia asioita on havaittu EU-tasolla. Toisena esimerkkinä syöttötuolit. Eli niin kuin tuossa mainitsin, niin lastenhoitotarvikkeet kuuluu niin kuin lähtökohtaisesti tänne kutulain soveltamisalaan. Ja lastenhoitotarvikkeethan ne on niin kuin niitä tuotteita, joiden tarkoitus on muun muassa lapsen nukkumista tai kantamista tai syöttämistä avustaa. Ja tähän poimin nyt syöttötuolit. Niitä aika paljon löytyy myös tuolta SafetyGate Rapexista. Ja niille on ihan oma standardinsa tänä vuonna ilmestynyt uusin versio. Eli siinä standardissakin ja olennaista näissä syöttötuoleissa yleisestikin on se stabiilius, eli onko se tuoli vakaa sivuttaissuunnassa, kaatuuko se eteenpäin, taaksepäin liian helposti. Kuin myös sitten esimerkiksi nämä jalka-aukot, eli jos siellä on mahdollista, että se lapsi sujahtaa, lapsen jalat ja torso sujahtaa sieltä jalka-aukosta läpi ja lapsen pää jää jumiin, niin se on tietysti hyvä asia. Sitten on myös esimerkiksi semmoisia, mihin sormet voi jäädä jumiin, niin ne kanssa on tuolla standardissa katettu. Ja kuin myös pienet irtoavat osat. Tästä mitä poimin tuolta SafetyGate Rapexista, minkälaisia riskejä, niin on nimenomaan just tämä, paljon löytyi semmoisia ilmoituksia, missä se tuoli on ollut niin kuin epästabiili, tai se on kaatunut liian helposti, joko niin kuin taakse, niin kuin näkyy noista kuvauksista tuossa oikealla. Ja sitten siellä oli myös tällaisia, että on ne jalka-aukot liian isot, eli se lapsi voi sujahtaa sieltä ja jää päästänsä kiinni. Sitten kolmantena esimerkkinä on kynttilät. Näillekin, kuten aikaisemmille, on myös omia standardejaan. Tuossa mainittu kolme eri standardia. Sen lisäksi meillä on Tukesin kynttiläohje, missä on joitain semmoisia ohjeita, mitä ei välttämättä ole näissä standardeissa kerrottu. Ja olennaista näissä sisäkynttilöissä on muun muassa se kynttilän vakaus. Eli muistaakseni se on 10 astetta, että se kynttilä ei saa kaatua, tai 10 asteen kallistuksella ei saa kaatua. Sitten tietysti palo-ominaisuudet, eli esimerkiksi toissijainen palo, eli esimerkiksi se kynttilän reunusmateriaali tai vastaava ei saa syttyä niin, että se palaa yli 10 sekkaa. Eli ei saa olla semmoista yli 10 sekuntia kestävää toissijaista paloa. Ja tästäkin kun kaivoin noita SafetyGateista noita ilmoituksia, sieltäkin löytyy näihin kynttilöihin liittyen, niin liittyy just näihin samoihin asioihin. Eli siellä helposti on kaatunut joku kynttilä, eli voi olla vaikka niin kaponen ja pitkä, että se ei niin kuin käytännössä pysy pystyssä. Ja sitten siellä on myös, että siinä on ollut jotain siinä ympärillä, joko joku pinnote tai vastaava, mikä on sitten aiheuttanut tämän toissijaisen palon yli 10 sekkaa kestävän. Sitten viimetteenä tällaisesta lyhyestä pläjäyksestä, mitä ehkä niin kuin olennaisia asioita, mitä tästä nyt voisi jäädä tästä esityksestä mieleen, on se kutulain turvaverkkoluonne. Eli
se, että sieltä kopataankin sit joku, että kuutulaki sit tulee sovellettavaksi, jos muualta ei tule vaatimuksia. Sitten myös tämä kuluttajaturvallisuuslain huolellisuusvelvollisuus toiminnanharjoittajalle, eli ohjeet, tuossa pistin 4 muistisääntöä tuohon, mitä ehkä nyt kannattaa. Nämähän on hyvin yleisellä tasolla täältä lainsäädännöstä tulevat jutut. Ja koska tuotteet on niin moninaisia, mitä tähän liittyy, niin sitten se pitää aina tapauskohtaisesti katsoa, että mitkä on ne riskit ja mitkä on ne standardit ja mitkä vaaranpaikat ja mitä niin kuin merkintöihin tai mitä käyttiksiin tarvitsee laittaa. Eli nuo on semmoisia yleisiä ohjeistuksia, että varmista, että ei aiheudu vaaraa, arvioi riskit, sitten mikä se lainsäädäntö siellä taustalla on ja minkälaisia standardeja mahdollisesti sitä tuotetta koskee ja minkälaisia vaatimuksia sieltä standardista itsessään tulee. Ja sitten myöskin se, että varmistetaan, että siellä tuotteen mukana on annettu ne turvallisen käytön kannalta olennaiset ohjeet. Ja tähän ohjeisiin liittyen mun mielestä meillä on hyvä ohje, TUKES-ohje vuodelta 2015 liittyen nimenomaan näihin kulutustavaroista annettaviin tietoihin. Se on tuossa linkkilistassa tokana. Eli jos on näitä tuotteita, yleisiä kulutustavaroita, niin kannattaa tutustua siihen. Siellä on mun mielestä hyviä esimerkkejä siitä, että minkälaisia tietoja jostain tietystä tuotteesta tulee antaa ja mitä tulee ottaa huomioon, kun käyttöohjeita tekee vaikka tai vastaava. Myöskin meidän nettisivuilta löytyy niin yleiset kulutustavarat sivuilta, kuin myös alasivuilta löytyy omat sivut kynttilöille, lasten vaatteille ja soveltamisalaan. Kiitos. Siinä oli tämä esitys. Saa esittää kysymyksiä, jos sellaisia tulee.